GoBaBiken tausta oikeastaan tässä 2020 vuoden kesällä, kun Marinin hallitus päätti tehdä työsuhdepyöräedusta verovapaan edun. Ja Tommi sitten lähti miettimään, että miten tämä pitäisi toteuttaa, että saisi itse unelmiensa pyörän mahdollisimman fiksusti hoidettua. Ja oltiin pyörälenkillä ja Tommi sitten aloitti meidän 2 tunnin pyörälenkin sillä, että nyt mä haluaisin kertoa sulle mun huikeasta yritysideasta, joka on työsuhdepolkupyörät. Siinä alussa niin kantava ajatus oli tosiaan se, että sitä ei saa ruveta rajoittamaan että pyörähankintaa, vaan se pitää olla käytännössä mikä tahansa pyörä, mistä tahansa pyöräliikkeestä ja lisäksi vielä niin, että ei ole mitään hintoja fiksattu tai muuta, vaan se pitää olla ikään kuin ostaisin tai valitsisin itselleni oman pyörän ja sitä kautta sitten saada se ikään kuin suosio ja mahdollisimman monelle työntekijälle sopiva malli, että jokainen löytää oman pyöränsä ja saa käyttää joko harrastusmahdollisuuteen tai sitten kauppakäynteihin tai mihin tahansa polkupyörää nyt ihmiset voikaan käyttää, niin sitä kautta sitten se ikään kuin saadaan se mahdollisimman laajalle levitettyä se koko pyöräetu Suomessa ja sitä kautta niin kaikki mahdollisesti hyödyttää sitä edusta irti. Siinä alussa tosiaan mietittiin, että tästä pitää tehdä niin helppo palvelu, että jokainen työnantaja tämän haluaa omalle henkilöstölleen tarjota ja mahdollistaa ne työsuhdepyörät. Ja siinä kun haastateltiin työnantajia, niin aika usein tuli muutamat samat kommentit, eli pelätään, että on valtavan kallista työnantajalle, pelätään sitä hallinnollista taakkaa, ja sitten ehkä semmoinen yksi aika iso, mitä monet miettii, että ne pyörät sitten jää sinne työnantajalle, jos työntekijät vaihtaa vaikka työpaikkaa. Ja nämä oli nyt ne ehkä 3